tänään nyt pelataan Minecraft. Tänään mä en tiedä mitä mä sanon, mutta tänään on mun eka kerta tekemässä video ja pelaamassa Minecraft. Tää on mun eka kerta. Te tiedätte, että mä en oo pelannut Minecraft ja kuvannut video tekemässä video Minecraftin kanssa, mutta tänään kun lupasin, mä teen Minecraft-maailman. No, nyt pelataan Minecraft. Nyt me ollaan Minecraftissa. Ja nyt tehtiin maailma täällä nyt. Nyt mitä meidän pitää tehdä? Meidän pitää tehdä tämä mitä se olikaan? Tammilautaja. Tämä pitäisi olla tammilautaja. Ja tehdään 3 sellaista. Ja laitetaan tämä. Tää on hyvä paikka. Tää on hyvä paikka. Tää on hyvä paikka. Tarvitaan nyt tämä. Ja sitten mennään ottamaan tämä. Noin. Niin kivaa pelaamassa Minecraftia. Kuvaa videon. Nyt mennään rikkomaan vielä. Anteeksi, mä en ole hyvä puhumassa. Nyt otetaan vielä. Tiedättekö, että mä teen aina talo ja se on hyvä talo. Mutta tällä kertaa talon pitää olla hieno ja tämä paikka on hyvä mulle. Okei, nyt mä haluan paljon sellaista kivikirves. Ja laitetaan tämä tänne. Kivikirves. Ja mennään rikkomaan puita. Tänään kaverit pelataan Minecraft, koska mä en ole pelannut Minecraft. Tää on mun eka kerta. Te tiedätte, että mä oon hyvä Minecraftissa. Ja tiedättekö, yksi kerta mä löysin timanttia, se oli niin hyvä ja mä melkein itkin. Eka kerta löytämässä Minecraft Diamond timantti. Tämä pois. Tämä pois. Nyt mennään tekemässä koti. Tarvitaan paljon tätä tukkia. Ja nyt halutaan tämä koti. Pitäisi olla hieno. Okei. 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12. Nyt me halutaan tämä paljon. Tätä me tarvitaan aika paljon. Okei. Tää on niin kivaa. Mitä pelataan vielä kun tehdään videoita? Mutta nyt me pelaan Minecraftia. Siistiä. Nyt mulla on kaikki blokit. Voidaan tehdä tämä vielä. Okei. Mulla on tämä. En mä vaihda tämä.
Okei, otetaan nämä. Me emme vaihda tämä blokki. Koska... Tiedätkö Jelly? Jelly on se sellainen aina, joka tekee videoita. Ja se tekee... Se on joku se on 20 miljoonaa tilaaja. Niin mä haluan, kun mulla on 100 tilaajaa, sit mä teen face reveal. So guys, kaverit, teidän pitää tilaa. Okei, meidän koti on just tässä. Okei. Tässä nyt. Mä tuun kohta, okei? Hei. Jatketaan nyt peliä. Tässä oli jotain väärin, okei. Tähän. Ja nyt otetaan tämä tähän. Tää on 3 blokkia. Ja 3 tässä. Okei, nyt me tarvitaan oottakaa. Haluan tietää meidän kaikki nimi, mutta se on kivilapio. Okei, meidän pitää ottaa kivilapio. Tässä on kivilapio. Me tarvitaan nämä ainoa. Okei, tää on hyvä. Siis 3 blokki Y, K, K ja tää. Y, K, K, tää. Okei, otetaan toi. Pois. Otetaan se pois. Tää on niin ärsyttävää. Mä tuun takaisin, kun mä teen tämä kaikki, okei? Hei hei. Tässä me ollaan ja mun lapio meni rikki, mut se ei haittaa. Tehdään ja tässä tehdään valkoinen. Ja tämä puoli. Tommi. Tämä tässä. Tämä tässä. Nyt halutaan 3 blokkia. 1, 2, 3. Otan tähän 1. Okei. Mennään sinne asti blokkiin. Okei. Tää on hyvä. Nyt mä tuun hetkinen puutin takaisin, mutta tää on oikeesti paha. Tää ei oo hyvä. Ota. 1, 2, 3. Tää 1. Ja mennään tähän. Toinen blokki on tässä. Ota tässä. Okei. Tässä. Ja tää. Noin. Tää on liian iso. Jatketaan tällä. Jatketaan tällä blokilla. Ja noin. Nyt tehdään noin. Ja noin. Hetki. Tuun kohta. Okei, tultiin takaisin ja jatketaan. No on liian ärsyttävää tekemässä blokilla ja kattokaa kuinka monta blokkia toi ottaa meistä. Hetkinen. Tuo on väärin. Tuon pitäisi olla tämä. Ja tuo pitäisi olla tämä.
Nyt on hyvä. Nyt jatketaan tästä blokkeja. Mun blokit loppuvat. Tää on hyvä. Noin. Ja nyt tehdään noin. Mä menen nukkumaan. Okei. Mä tuun kohta. Minä en ole löytänyt mitään. Okei. Jatketaan. Mä haluan jotain. Minä en löydä mitään. Okei. Mä näen teitä enää, mutta mä näen. Tässä on iron. Noin tässä. Aha, hyvä työtä. Okei, valmis. Nyt mun pitää tehdä tämä. Okei, nyt mennään takas. Ei ku, tehdään tämä. Noin. Nyt tässä on vielä iron. Noin ja noin. Okei. Mennään. Ota. Mennään takaisin meidän maailmaan. Eikö tämä ole hyvä? No, pelataan tämä, kun tehdään uusi video. Mä teen huomenna uusi video. Ja hei!